Heipä hei arvoisa videon katsoja, makutesti. Mä kerron pienen tarinan. Kun mä nykyään juon olutta tai kaljaa, mä saan örmykännit. Kukaan ei halua olla mun kanssa silloin, kun mulla on örmykännejä. Mä ajattelin, että mulla saattaa olla ratkaisu siihen. Ei absolutismi, missään nimessä. Ei, vaan tämänlainen. 3,5% olisi vain alkoholia tässä oluessa. Ajattelin, että jos mä näitä vetäisin nyt huivii sen verran, mitä mä yleensä juon sitä normaali kaljaa, niin ehkä tällä ei tulekaan enää känniä, vaan minä pysyn kaljassa. Jotenka täytyy sanoa sekin, että en ole koskaan ennen maistanut tätä. Olenko? En mä oo koskaan maistanut. Niin nyt tehdään makutesti. Eli tämä ei ole lahtelaista, tämä on vain sininen Hartwallilta. Kotimainen lagerolut, trademark 1935. Mä en ole vielä ottanut mitään. Sitten se mitä tässä oli outoa, niin tietenkin tuon prosenttiosuuden lisäksi, niin on se, että tässä on jonkun verran sokereita, mutta tässä sitä ei mainita. Se mainitaan siellä Hartwallin sivuilla, mihinkä mä linkkaan johonkin. Niin siellä täällä on 0,05 grammaa sokeria. Mutta se oli kyllä siinä niin kuin 0,5 litran tölkissä. Mitäs muuta tässä on? Tää on tehty Lahdessa, eli tää on niin kuin lahtelaista. Mutta se lahtelainen puuttuu. En mä tiedä, onko sitä ikinä lukenut. Mutta sinistä tää on tää ritarikaljaa. No niin. Avataan tämä nyt sitten. Onkohan mulla nyt nenässä jotain vikaa? Mä en haista yhtään mitään. Ei, tässä tuli. No niin. Makutestihan tämä oli. Vähän sen hapan. Mutta ei tää paha oo, kun tää ei maistu millekään. Tää on niinku hapanta vettä. Huoneen lämpöistä hapanta vettä. Ja nyt noi on mulla tuolla jääkaapissa. Niin, siis tässä on hiilihapotkin hyvin semmosia laimeita. Tää on kirjaimellisesti laimea. Ne sanoo sitä raikkaaksi. Minä sanon tätä laimeaksi. Miksi mä en haise? Tässä ei tosiaan mitään hajua. Ei niinku mitään. Outo. Ja nouseeko se päähän, niin sehän ei tällä videolla tule selväksi. Ehkä teen siitä jonkun jatkon jossain vaiheessa, mutta ei, siis kun tää ei nyt oikein maistu miltään. Tää on 3,5% edullisempaa tietenkin toi peruskalja. Ei kyllä paljon, mutta onpa kuitenkin. Niin en mä tiedä, kun tää ei maistu tosiaan miltään. Mä en pysty antaa tälle kyllä niinku mitään oikeastaan. Tässä tuli pieni semmonen happamuus, mutta se oli varmaan noin ekat hiilihapot vaan. Sekin on kadonnut jo. Ei tää on ihan käsittämätön. Mutta en mä tiedä, jos mä saan tästä humalan, tai siis mä saan itseni tilaan kaljassa, niin sittenhän tää on voittaja ja rupeen käyttämään. Koska mä en halua ylittää sitä kaljassa känniä. Mä en halua tulla känniin, mä haluan olla kaljassa. Niin toivotaan, että mä saan sen tällä. Mut niin, Niilo sanat. 2/5, koska tää ei yllätä ollenkaan.
Tässä ei ole niinku mitään, ei minkäänlaista potkua, ei siis niinku mitään. Tässä ei ole mitään. Siis vettäkin juo enemmän irvistellen kuin tätä. Se on kyllä aika monen suoritus, että on pystytty tehdä jotain tämmöistä. Kevyempää kuin vesi. Täältä tähän.